become a real regular around here, haven't you? Hope this place is starting to feel like home. Say though, are you more of a townie? Or the perfect innkeep bitten over in Monarch's Bluff owes me. I loaned him some Azoth a while back. You go remind him of the debt, you'll pay the cost for you to fast travel back. Well, yeah. It just costs a little, like everything else, right? But yes, if you will remind Innkeep Beaton of... I do appreciate you taking my request to Innkeep Beaton. He'll give you enough Azoth to first travel back. Mun suunnitelma on mennä tästä, kerätä metallit, palata takaisin, sitten mennä tonne vähän myöhemmin. Nyt pitäisi ainakin olla niin tarpeeksi ruokaa. Tääkin piti kans katsoa, että onko tänne tullut mitään uutta. Ei ole. Hamppua saisi myöskin kerätä. Pääsisiköhän tosta ylös? Ei tästä varmaan pääse. Pääsee alas, mutta ei ylös. Harmillista. Orikalsiumia. Oo. Nice. Perinteinen tilanne, että kun rautaa haluaisi löytää, niin sitten tietysti ei silloin löydä. Susilta löytyi housu. No niin, miten tätä pääsee pois? Nyt
löytää hyvin. Siinä oli tien vierestä oli parturoitu pois niin noita rautasuonia, kun ne on niin helpossa paikassa, niin joku oli ottanut. On itse asiassa tommonen, mikä kannattaisi, olisi kannattanut jo syödä hetken aikaa sitten. Onni kasvaa. Se nopeammin näköjään kaivaakin myöskin. 25 min saa boostia. No niin, kokilta löytyi resepti, salainen resepti. Oli kirjaimellisesti vienyt sen hautaan asti. Create Axe of Soldier. Okei, fibereita ja muuta, mutta ennen sitä niin täytyy vähän tehdä rautaa ja craftata itselleen ehkä isompi kassi, jos mahdollista. Lineniä on. Eli katsotaas mitä puuttuu. Minor Rune of Holding. Ja siihen tarvii 1000 pistettä Factionilta. Joka on täällä vasemmalla. Oh, my heart is filled with joy to see you again. Join me in sacred service to this park. Tuhat pistettä. Eli mun täytyisi enemmän tehdä Covenantin tehtäviä vaan, niin sitten niitä tulisi. Viisi common health potionia.
Mä tarvin vaan vettä. Okei, mä saisin nyt ostaa talon. Jos mulla olisi rahaa, mulla ei ole rahaa. Vähän nyt on tonnin verran valuuttaa, niin ei sillä vielä ostella mitään taloja. Omalla alueella saisi kyllä alennuksen siihen. Melkoinen vesisimulaatio. Tää ei niinku osaa uida. Merimies ei osaa uida. Nice. En ole 2-5, joten en lähde haastamaan. Ihan ne päätti ruveta ammuskelemaan. Ouch. Sitten me 130. Okei, vaan 50 taso sille tai yli. Noi invaasiot. Aika paljon juoksentelua tässä on. Oho, oho. Siellähän tapellaan ihan tosissaan. Miksi
Mistä mä löydän sen failin, sen setup systeemi? Me sinne file, onko se siellä töiden? File manager. Joo. Se on bookings. Aa, se menee bookings, joo. Joo. UOC-kone. Joo. Ja sitten config. Config, joo. Joo. Okei, sen vaan avaa, niin täällä näkyy. Minimi ready to start 10. Max players per team. Se oli yksi. Joo. Pitkä juoksumatka, jos haluaa tonne. Näitä fast travel pisteitä täällä unlockata, niin tää olisi huomattavasti kätevämpää tää niin matkustelu. Joutuu juoksemaan paikasta toiseen. Siinä menee paljon aikaa. Thank you.
Moen farmi. Kaalia on näköjään viljelty. Kaksi linnaketta tosi lähekkäin, niin ne voi sotia siinä helposti. Mulla ei varmaan muuten oo. Kanalintua voisi ottaa. Tarpeeksi materiaalia leiriin nyt tällä hetkellä. System. Jännän näköinen torni. Okei. Emme taidakaan mennä.
Ja Verfall olisi kyllä hyvä paikka niinku tolle omalle. Omalle tosiaan niinku kodille, koska sit sinne pystyy teleporttaamaan mistä vaan. Silleen nopeuttaisi peliähän huomattavasti. Extreme 20% vero. Now here comes a proud warrior. If I want to see if I can get Artificer Petrovsky to crack a smile. She had an well, I did some scouting. And it's the worst pirates of Stonetooth Terrace menacing the East Road out there. If you can thin out their numbers and put down Master Henry. Surely you've noticed that they have. But all we know for sure is that the ancients had knowledge that far surpasses our own. Most definitely. But two other things first. The Tower of Arcturus. There's one particularly massive. Survivalist League? Absolutely not. Possibly. The townsfolk of Riverborn Grotto once carried stone charms to protect them. Purpuratyyppejä koko kaupunki täynnä. Missä on keltaiset? Jaha, varmaan hyvä tässä vaiheessa lopettaa tää. Niin. Tuli paljon grindattua.